Siltala, kolme sopimusta. Näilläkö pitäisi mennä? Homma ite pelaajas. Eikä tässä auta kun toivoo, että niitä putkahtellaan. Kai! Moi! Syömään vaan uimu. No kylpy, me pitäis piästä. No niin. Siitä. Kiitoksia. Eihän tämä nyt tälle. Joo. Snorkkele. Pitäisikö se teipata, ettei vettä häikkiä menee se. Pullokoskia. Täällä. Amerikasta. Mutta suomeksi.